Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena panssarilutantti Börje Brothel. Ja kaupallisia tiedotteita löytyy tuosta otsikokentän alta. Ja mikäli seuraat videoitani, mutta et ole tilannut vielä kanavaa, niin pyytäisin tilaamaan se. Se helpottaisi kanavani kehittämistä. Kiitos jo etukäteen. Mutta mennäänpä sitten itse videoon. Bror Börje Brothel syntyi 3. helmikuuta 1922 Turussa Bror Hugo ja Ida Helena Brothelin perheeseen. Börje kävi Turun lyseota ja vuonna 1937 hän liittyi suojeluskuntaan. Talvisodan aikana hän toimi suojeluskunnan lähettinä. Itse rintamalle hän ei kerennyt nuoren ikänsä vuoksi. Vuonna 1941 hän lähtee Saksaan. Siellä hän päätyy Viking-divisioonan suomalaispataljonan konekivääriampujaksi. 15. elokuuta vuonna 1942 Brothel haavoittuu reiteen, kun räjähtävä luoti osuu. Hänet kuljetetaan Puolan ja Itävallan kautta Suomeen toipumaan. Toipunut Brothel palasi Saksaan Junkersuuleen, jossa hänet laitettiin upseerikoulutukseen ja koulutus kuitenkin sitten päättyi kesken, koska marsalkka Mannerheim kutsui suomalaiset miehet takaisin Suomeen. Lokakuussa vuonna 1943 hän liittyy kenraalimajuri Ruben Laakuksen panssaridivisioonaan rynnäkkövaunun johtajaksi. 15.6. kenraaliluutnantti Taavetti Laatikaisen käskystä panssaridivisioona suoritti irtaantumisen Kuutteriselällä. Rynnäkkötykkipataljoona toisen komppanin päällikön kapteeni Werner von Troilin ja ylikersantti Brothelin vaunut olivat eräntien varressa. Brothel ryhtyi selittämään tilannetta esimiehelleen. Viholliset liikkuivat lähenteisellä harjanteella. Ja von Troili päätti, että hänen ja Brothelin vaunut jäävät siihen kohti asemiin, missä ne nyt olivatkin. Vaunun johtajat ja von Troilin ajomies olivat muutaman metrin päässä vaunuista, kun vihollisen piiskagranaatti löysi heidän luokseen. Kolmikosta loppujen lopuksi vain Brothel jäi henkiin, ja komentovaunukin jäi niille sijoilleen, koska siinä oli telaa poikki. 16. kesäkuuta Venäjä aloittaa suomalaisten moukaroinnin ja tuovatkin T-34-vaununsa, eli tutummin sotkat, suomalaisten eteen. Suomalaisilla oli 4 Sturm-vaunua, joista yksi oli Brothelin, ja he laittoivatkin heti tuulemaan ja saivatkin yhden sotkan heti pois pelistä. Tali oli menetetty, mutta 25.6. tulee käsky vallata se takaisin. Leitimojärven kohdilla tuli vastaan vihollisen panssariprikaati, ja välimatka oli, kun se havaittiin, noin 300 metriä. Brothel antoi pysähtymiskäskyn ja ohjeisti, että odotetaan vihollista lähemmäksi. Ja kun vihollinen oli sitten kokonaan näkyvissä, hän antoi tulikomennon ja ensimmäinen vihollisen vaunu pysähtyi niille sijoilleen. He jäivät odottamaan hetkeksi, tulisiko lisää vihollisvaunuja, mutta tuhoutuneesta vaunusta nousi vain yksi mies ulos. Ja Brothel päättikin lähteä katsomaan hitaasti edeten, mitä siellä vaunun luona saattoi ollakaan. Tuhoutun vaunun oikealla puolen oli varmistusvaunu, mutta suomalaisten onneksi piippu sojotti heistä katsoen poispäin. Suomalaiset tuhosivatkin sen vaunun sekä 5 muuta, jotka tulivat paikalle. Leitimojärven tiellä oli 40 panssarivaunua. Brothel ohjeistikin nytten tuhoamaan viimeiset vaunut, koska silloin he välissä olevat vaunut jäisivät mottiin, koska edessä oli ne valmiiksi tuhotut vaunut. Ja tiellä oli pakko pysyä, koska tien ulkopuolella oli niin pehmeää, ettei tuon aikaiset vaunut olisi sitä selvinneet. Pari vaunua vielä saatiin tuhottua, kunnes Brothelin vaunusta loppuivat panssarigranaatit, koska
Protel oli odottanut enemmänkin jalkaväkeä ja olikin lastannut pääosin sirpalegranaatteja kyytiin, joten nyt oli pakko lähteä käymään täydennyksellä. Protel otti nyt panssarigranaatteja vaunun täyteen. Kyllä, aivan täyteen, koska myös lataajan ja ampujan jalkojen välissäkin löytyi granaatteja. Takaisin tullessaan Protel ohitti komentajan vaunun ja välittömästi sen jälkeen takana räjähti. Ja komentovaunu oli muistovahin. Tämän jälkeen Protel tuhosi myös vihollisvaunun. Kaikkiaan suomalaiset tuhosivat 24 vaunua. Protelille näistä merkattiin 5, vaikka hän osuikin 8 vaunuun. Erityismainintana vielä, että he tuhosivat myös 1 haupitsin. 18. heinäkuuta Protel ylennetään Vänrikiksi. 11. heinäkuuta Sturmit menevät asemiin Vuosalmelle. Protel sai uuden vaunun joukkueeseensa, jota johti ylikersantti Pertti Rissanen. Protel huomasi Rissasen tulittavan ahkerasti yhtä kanjonia. Selvisi, että kanjonissa oli sotka, ja Protel käski vaununsa tuhota sen. Se oli kertalaukaus ja upotus. Jälkeenpäin selvisi Rissasen vaunun tykiin olleen vääntynyt, joten Protel käski sen korjattavaksi. Seuraavana yönä 5 vihollisen sotkaa ajoi suomalaislinjojen läpi metsäsaarekkeeseen ja jäi sinne. Protel sai käskyn tuhota ne, niinpä hän laittoi vaununsa asemiin ja jäi odottamaan. Mutta vihdoin vihollinen alkoi tulla takaisinpäin, kuten Protel oli arvellut. Ja he odottivatkin ensimmäisen vaunun noin 300 metrin päähän, jolloin Protel antoi tulikomennon ja se vaunu pysähtyi siihen. Sotkat suuntasivat tykkinsä kohti Protelin vaunua ja he ampuivatkin alle. Protelin vaunu nousi ensin ylös ja laskeutui sitten alas. Ja alas laskeutuessaan Protelli tuhosi vielä 2 vaunua ja 2 vaunua, jotka oli metsäsaarekkeessa, hoiti sitten jalkaväki panssarinyrkein. Protelli sai käskyn suorittaa väkivaltaisen tiedustelun vihollisen puolelle. He ajoivat vihollisen puolelle. Ja erään metsäsarkkeen edessä he huomasivat vihollisen, joka oli levossa. Suomalaiset ampuivat näitä sirpalegranaatein ja paikalle ilmestyi 2 vihollisen vaunua, johonka ryhmän varajohtaja vaunuineen saikin 2 osumaa ja sitten suomalaiset päättivät irtaantua. Protelli oli joitain näitä tällaisia tehtäviä ja voisinkin sanoa, että kuin ihmeen kaupalla Protelli selvisi ehinnahhoin näistä. Heinäkuun lopulla, kun taistelut alkoivat laantua, myönnettiin Protellille 7 päivän lomaa hänen uroteoistaan. Taistelut oli ohi ja Suomen ja Neuvostoliiton välille tuli rauha. Ja alkoikin Lapin sota. Protellia ei kutsuttu heti Lapin sotan palvelukseen, mutta hän ilmestyi sinne itse. Mutta siellä oli silta poikki erään kerran, jos Protelli ei päässyt tuhoamaan saksalaisia, mutta hän oli toiselta tyytyväinen, koska olivathan he aikaisempia aseveliä. Ja Protellilla oli kuitenkin tunnesidettä sinnekin päin. 1. marraskuuta vuonna 1944 oli vuorossa kotiutuminen. Ja nyt Protelli joutui miettimään, mitä hän tekisi. Hänellähän oli koulu jäänyt himpun verran kesken. Niinpä hän päätti käydä 6., 7. ja 8. luokan iltakoulussa. Protellin silmiin iski lehdessä, kun Salon varuskuntaan haettiin upseeria. Niinpä hän haki sinne ja pääsi sinne töihin. Hänelle ehdotettiinkin kadettikoulua, mutta nytten Valpo, eli valtiollinen poliisi, astui peliin. Ja vuonna 1947 Protelli oli potkittava ulos armeijan viroista, koska SS-joukoissa palvelleet suomalaiset eivät saaneet osallistua vastaaviin tehtäviin. Vuonna 1949 Protel menee naimisiin ja saa 1 lapsen.
Liitto päättyy kuitenkin eroon 9 vuoden avioliiton jälkeen. Vuonna 1956 hänet ylennetään reservissä ollessaan luutnantiksi. Protel teki töitä ostajana Wärtsilässä vuoteen 1968 asti. Ja vuonna 1970 hän perusti oman liikeyrityksen, jossa hän teki töitä eläkeikään asti. Vuonna 1971 Protel menee uudestaan naimisiin. Onnea kestää vajaa 10 vuotta, kun vaimo sairastuu ja menehtyy vuonna 1980. Protel on ollut Panssarikillan valtuuskunnan puheenjohtajana ja hallituksen jäsenenä useamman vuoden. Hänestä tehtiin vuonna 1994 Panssarikillan kunniapuheenjohtaja. Tässä tämänkertainen video. Kiitoksia kun katsoit sen ja nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on moro!